Kuten me kaikki tiedetään, Teenage Mutant Ninja Turtles, eli suomalaisittain Turtles, on yksi viime vuosikymmeniä suurimmista populaarikulttuuri-ilmiöistä, ja tämä franchise oli todennäköisesti suosiossa huipulla 90-luvun alussa, jolloin Turtlesin suosiota pönkitti lelujen, videopelien ja piirrossarjan lisäksi ihan oikeat elokuvat, joista ensimmäinen ilmestyi vuonna 1990 ja jatko-osa jo heti seuraavana vuonna, ja tänään me puhutaankin vähän tarkemmin tuon toisen elokuvan taustoista ja synnystä, eli tässä on 10 juttua, joita sä et ehkä tiennyt elokuvasta Teenage Mutant Ninja Turtles 2 The Secret of the Ooze, eli Mönjän salaisuus. Kuten sanottua, Turtles 2 ilmestyi poikkeuksellisen nopeasti, eli aika lailla päivälleen tasavuosi ensimmäisen osan jälkeen, ja tähän oli syynä se, että elokuvayhtiö New Line Cinema usko Turtlesi olevan vain yksi lastensuosikki toisten joukossa, ja epäili sen suosio laskeva yhtä nopeasti kuin se oli noussutkin. Tämän takia jatko-osatuotanto polokastin käyntiin välittömästi ensimmäisen osan jälkeen, ja koska edeltäjä oli kerännyt jonkun verran kritiikkiä lasten vanhemmilta ajoittaisen synkkyytensä takia, jatko-osan kohdalla tuo kritiikki haluttiin vaientaa, ja sekä elokuva yleisilmettä että sävyä viilattiin nuorimpia katsojia varten huomattavasti pliisummaksi, kepeämmäksi ja värikkäämmäksi, ja tästä syystä kilpparien klassisia omia aseitakaan ei käytetä elokuvassa käytännössä ollenkaan Donatellon bo-keppiä lukuun ottamatta. Huvittavaa kyllä, tämäkään ei riittänyt kaikille, ja esimerkiksi Briteissä elokuvasta sensuroitiin pois kokonaan kohtaus, jossa Michelangelo käyttää murtovarkaita vastaan taistellessa aseena makkaroita, koska ilmeisesti ne muistutti liikaa tämä omia nunchakuita, ja kenties brittiläiset kukkahattotädit pelkäs, että he ja omat lapsensa innostuisivat käyttämään makkaroita tällä väärällä ja eittämättä varsin hengenvaarallisella tavalla, kun taas Saksassa toimintakohtauksen lisättiin piirrossarjoista napattuja hassuhauskoja ääniefektejä, jotta kaikki varmasti tajuas, että kyse oli oikein taistelun sijaan enemmänkin leikistä. Vaikka Judith Hoki, April O'Neil sekä Elias Koteasin Casey Jones oli ensimmäisessä elokuvassa esillä lähes yhtä paljon kuin itse kilpparit, kumpaakaan ei nähty jatko-osassa. Tarina kertoo, että ensimmäisen elokuvan kuvauksissa Hoke ajautui usein napit vastakkain tekijöiden kanssa, eikä tätä miellyttänyt sen koommin kireä aikataulu kuin vaativissa olosuhteissa työtään tehneiden stunt-näyttelijöiden kohtelukkaan, ja niinpä Hoken korvasi jatko-osassa Aprilin roolissa nähty Paige Turco. Koteasin Casey Jonesin poissaolosyy oli puolestaan se, että tätä väkivaltaisesti käyttäytynyttä lätkämaa miestä pidettiin karmivana esimerkkinä lapsille, ja niin hänet vain jätettiin pois kakkososan tarinasta, vaikka Jones oli kilpareitten harvoja ihmisystäviä. Hieman yllättäen Jones palastaisi elokuvasarjan kolmannessa osassa, joka oli vielä kakkostakin höpsömpi ja lapsellisempi, joskin tuossa elokuvassa Casey Jones keskittyi pahisten moksimisen sijaan lähinnä tikun kanssa jutusteluun sekä ajassa matkanneiden samuraiden viihyttämiseen. Mainitun Jonesin näkyvin korvaaja jatko-osassa oli nuori, mutta taidokas Keno, jota näyttelee Ernie Reyes Jr. Kyseessä oli hahmo ensi esiintyminen Turtlesien maailmassa, ja epäilemättä tämä hahmo luotiin nimenomaan nuorempia katsojia varten, jotta oli huomattavasti helpompi samaistua nuoreen poikaan hieman karaistuneemman Jonesin sijaan. Reyes oli kuitenkin nähty jo ensimmäisessä elokuvassa, joskin painava kilppari asui yllään, tämän toimissa Donatello stunt-näyttelijänä, ja tuo elokuvan kuvauksissa Reyesin taidot ja työmoraali teki niin kovan vaikutuksen tekijöihin, että nämä päätti palkita nuoren näyttelijän roolilla myös jatko-osassa, tosin tällä kertaa hieman näkyvämmällä semmosella. Yksi mönjäsalaisuuden ikimuistoisimmista näyistä on lopussa nähtävä supersilppuri, jollaiseksi tuttu sirkkelipää jostain syystä muuttuu asua myöten kaadettua mönjää päälleen, ja elokuvassa tota raamikasta ja kieltämättä aika pirun siistiltä näyttävää korostoa näyttelee vapaapainija Kevin Nash. Alun perin tuohon rooliin kaavailtiin kuitenkin erästä toista kookasta näyttelijää, ja hän oli Kevin Peter Hall, jonka moni on nähnyt kenties tietämättäänkin semmosissa elokuvissa kuten Predator ja Harry Hendersonit. 90-luvun alussa Hall sairastui kuitenkin vakavasti, saatua verensiirrossa viruksen, jonka myötä hän joutui luonnollisesti skippaamaan Turtlesin jatko-osan, ja lopulta tämä lempeä jättiläinen menehtyikin vain kuukausia Turtles 2 ensi-illan jälkeen. Yksi mönjäsalaisuuteen liittyvistä isoista kysymyksistä on ollut aina se, että miksi siinä ei nähdä yksiä Turtlesien klassisimmista vastustajista, eli Beboppia ja Rocksteadyä, vaikka nämä oli samaan aikaan esillä kaikissa muissa Turtles-versioissa lähtien sariksista videopeleihin. Raporttien mukaan kyse oli osittain sopimusongelmista, mutta nämä saattoi johtua hyvin vahvasti koko Turtlesin alunperin luoneista Peter Lairdista ja Kevin Eastmanista, jotka ei kaikesta menestyksestä huolimatta ollut hirveän tyytyväisiä siitä, kuinka lapsiystävälliseksi ja kiltiksi Turtles oli
oli eri formaateissaan muuttunut verrattuna heidän alkuperäiseen ja särmikkäämpään mustavalkosarjakuvaan. Kaksikko oli myös kurkkua myöten täynnä animaatiosarjassa nähtyjä Beboppia ja Rocksteadia, josta oli tehty heidän makkuunsa jo liiankin tyhmiä, ja kun Mönjäsalaisuuden tekijät halusi tuoda kaksikon valkokankalle, Eastman ja Laird torppas nämä suunnitelmat, ja siksi heidän tilallaan nähdään tätä elokuvaa varten luodu Tokka ja Razar. Vaikka tämäkin duo sinänsä näyttävä ja ihan hauskaa, on harmi, että me ei ikinä päästy näkemään, minkälaiset versiot Bebopista ja Rocksteadista Jim Hensonin paja olisi saanut aikaiseksi ihan praktikaalisesti, ja lopulta tämä kaksikko nähtiin ihan oikeassa Turtles-elokuvassa vasta 25 vuotta myöhemmin Out of the Shadowsissa, jossa heidät oli luotu luonnollisesti jo CGI-avulla. Ajan saatossa moni on myös ihmetellyt, että mihin niin ikään Turtlesin klassisiin vastustajiin aina kulunut Baxter Stockman unohtui tästä elokuvasta, ja miksi tilalle on tuotu toinen tiedemies, joka kantaa nimiä Jordan Perry. Alun perin Stockmanin piti kuin pitikin olla mukana tässä elokuvassa yhtenä pääpahiksista, mutta kun tekijät tajus, että Stockmanin tutun Mauser-armeijan luominen ihan oikeaa elokuvaa varten tulisi olemaan turhankin iso haaste, ja kenties juuri tuon kireän aikataulun takia, Stockmanista päätettiin luopua kokonaan ja tilalle tuotiin takaisin vanha kunnon silppuri, joka näiden elokuvien välissä maannut ilmeisesti vuoden päivät jätteiden seassa odottamassa uutta tulemistaan. Samoihin aikoihin professori Periä varten lisättiin tarinaan melkoinen lopputwisti, kun elokuvan loppumetreillä olisi paljastunut, että hän olikin oikeasti ulkoavaruudesta saapunut Utrom-rodun edustaja, jollaiset oli olleet Turtlesia ystäviä jo mustavalkosariksissa, mutta kun tekijät tajus, että valtaosa katsojista tulisi sekoittamaan tämän välittömästi identtisen näköiseen, mutta ilkeään Krangiin, tästä sekavahkosta suunnitelmasta luovuttiin ja jäljelle jäi pelkkä tavallinen tiedemies, jolla ei ollut mitään tekemistä sen koomin Baxter Stockmanin kuin muista ulottuvuuksista saapuneiden lihaläjienkään kanssa. Elokuvassa vieraileva ja varsin ikimuistoisen Ninja Rap-biisin, ilmeisesti täysin lennosta esittävä Vanilla Ice, oli noihin aikoihin yksi musiikkimaailman suurimmista tähistä, ja kuten asiaan kuuluu, mihin tahansa tähti meni, mukana kulki jättimäiset bodyguardit, eli henkivartijat, jotka piti huolen siitä, että herra Ice saa patsastella rauhassa, missä ikinä liikkuukaan. Sama ryhmä oli luonnollisesti mukana myös tämän elokuvan kuvauksissa, ja kun Michelangelo Pukkuus on ustautunut stunt-näyttelijä, lähestyi räppäriä käsiojossa ja halusi kiittää tätä mukanaolosta, henkivartijat luuli tätä pelkäksi yliinnokkaksi faniksi ja tuppasi tämän saman tien kauemmas. Tilanteesta syntyi pikainen käsirysy, josta ei käsittääkseni ole valitettavasti olemassa minkäänlaista tallennetta, mutta kieltämättä ajatus Turtlesien sekä Vanilla Icen Possen välisestä yhteenotosta on jopa houkuttelevampi kuin itse elokuvan lopussa nähtävä yhteinen musiikkiesitys. Alun perin tämän jatko-osan piti käsitellä huomattavasti enemmän sen tittelissäkin kirjaimellisesti esiintyvää Mönjän salaisuutta ja kertoa tarkemmin esimerkiksi siitä, kuinka se on syntynyt, ja kuten alkuperäisissä sarjakuvissa, myös tässä elokuvassa olisi paljastunut, että sen takana oli olleet mainitut Utromit, jotka olisi luoneet Mönjän elokuvassakin esiintyvän TGRI:n eli Techno Global Research Industriesin tiloissa, joka on tosi sarjakuvissa nimeltään Techno Cosmic Research Industries eli TCRI. Ja kyllä, nämä on erittäin tärkeitä juttuja. Lopulta ajatus ulkoavaruuden olennoista kuitenkin yliviivattiin käsikirjoituksesta, ja niinpä lopullisessa elokuvassa Jordan Perry selittää vain, kuinka Mönjä syntyi käytännössä vahingossa ja sattumalta, ja niinpä Mönjän tarkempi taustatarina sekä elokuvan nimessäkin mainittu salaisuus jää itse asiassa edelleen aika lailla salaisuudeksi, vailla sen isompia vastauksia. Siinä missä kaikki varmasti huomas Aprilin näyttelijä vaihtuneen jatko-osan kohdalla, toinen hieman huomaamattomampi vaihos tapahtui myös pahispuolella, kun silppuria ensimmäisessä elokuvassa näytellyt James Saito jätti rooli jo yhden elokuvan jälkeen, ja jatko-osassa purkin avaaja kypäräyhdistelmän puki ylleen François Chau, jonka moni saattaa muistaa esimerkiksi Lost TV-sarjasta sekä muutamista sivurooleista myöhemmissä elokuvissa. Tämän vaihdoksen teki huomaamattomaksi paitsi se, että silppurin, eli tässä tapauksessa Chaun kasvoja ei nähdä itse elokuvassa kertaakaan, vaan tuttu naamio pysyy tiukasti silppurin kasvojen eessä, toisin kuin edeltäjässä, ja illuusiota samasta silppurista ylläpiti totta kai myös se, että sekä ensimmäisessä että toisessa elokuvassa hahmon möreä artikuloinnin hoitaa yksi ja sama heppu, eli ääninäyttelijä David McCharren. Vaikka edeltäjänsä verrattuna kaksinkertaisella budjetilla tehty Mönjän salaisuus julkaistiin vain vuosi ensimmäisen elokuvan jälkeen kovimman Turtles-huuman keskellä, ja vaikka tekijät oli tehneet kaikkensa maksimoidakseen elokuvan vetovoiman nuorien katsojien silmissä, tämä strategia ei osoittautunut kuitenkaan pitkässä juoksussa voittavaksi. Turtles 2 aloitti kyllä lippuluukuilla vahvasti, mutta aika pian sora ääniä alkoi kuulua paitsi kriitikkojen, mutta ennen kaikkea varttuneempien katsojien suunnalta, jotka ei syttyneet elokuvan korostetun lapsiystävällisestä linjasta ja kontrastista edeltäjään
pelejänsä ja alakuhuman jälkeen Mönjän salaisuuden menestys osoittautui odotettua vaisummaksi ja siinä missä edeltäjä oli rikkonut maailmanlaajuisesti 200 miljoonan dollarin rajan, jatko-osa jäi vain hieman yli kolmannekseen tuosta, jota voidaan pitää jonkun sortin pettymyksenä, ottaen tosiaan huomioon, että nuihin aikoihin kilpparimania oli vielä vahvasti voimissaan esimerkiksi meillä Suomessakin. Mikä suoranainen floppi Mönjän salaisuus ei kuitenkaan ollut, ja niinpä valitulla, entistä höpsömmällä ja lapsellisemmalla linjalla päätettiin jatkaa kohti kolmatta Turtles-elokuvaa, joka tulisi lopulta sinetoimaan alkuperäisen Turtles-elokuvasarjan matkan valakokankailla, mutta ehkäpä tuo eräänlaisen trilogian päätösosan pariin palataan joku toinen kerta. Siinäpä siis satunnasta dataa Mönjän salaisuuden tiimoilta, ja jos tää video oli mieluinen, pistää sille peukkua ylöspäin ja kanavaa tilaukseen, jos et oo sitä vielä tehnyt, niin et missaa tuleviakaan videoita, ja tähän väliin on myös syytä muistuttaa kanavajäsenyyksistä, jolla se sinäkin voit hommata vaikka saman tien, ja sen myötä paitsi tuet tätä kanavaa erittäin tehokkaalla tavalla, mutta saat myös erinäköisiä etuuksia, eli pääset esimerkiksi näkemään kaikki videot etukäteen, voit tulla kanavan Discordille ja hommaa mun ja muiden kanavajäsenten kanssa, pääset näkemään vain jäsenille tehtyjä bonusvideoita, joista uusi eli James Cameronin The Abyssia käsittelevä video julkaistiin ihan äsken, ja voit myös äänestää tulevien videoiden aiheesta ja lisätietoa näistä eritasoisista jäsenyyksistä ja liittymisestä saat tuosta liitunnapista esim. Tämän video alta tai kanavan etusivulta. Tähän loppuun mä haluan kiittää kanavan omia breakdanceäviä ninja-räppäreitä, eli tietysti sponsoreita, jotka oli tällä kertaa Kaapo, Jantu 33, Oisku, JK, Eppu Kupila, Luppis, Veeti Sorsa, Hannu Lukkarinen, Harjavallan Psyko, Vihtori Simpäri, Erkka Gummerus sekä Jonttu, Kova Bungat koko poppolle, ja ensi kerralla taas ottaa ihan muuta, eli moi!